Moikka ja oikein kiva, kun tulit tänne mun videolle. Jos oot uusi katsoja, etkä tiedä kuka mä olen, niin mä olen Pauliina ja mä oon valmistautumassa fitnesskisoihin. Oon menossa tonne Nordic Fitness Expon kilpailuihin ja nää on mun toiset body fitness kilpailut ever. Mä olin viime keväänä 2019 kilpailemassa ensimmäisen kerran, eli nyt mennään sitten toisiin kilpailuihin. Tänään on tiistai ja mun 9. diettiviikko on startannut. Mun piti äsken oikein lukea tai laskea kalenterista, että monesko diettiviikko nyt on oikein menossa. Niin 9. tosiaan on ja fiilis on erittäin hyvä. Eilen mulla oli tosi paljon energiaa aamulla. Mä kävin tekemässä aamulenkin juosten. Mä laitoinkin mun Instagramin storyin tosta, että meni tosi kevyesti se aamulenkki jostain syystä. Mulla oli ihan semmonen fiilis, että mä aloin juosta ja meni kyllä tosi hyvin. Tänäänkin mä itse asiassa aamulenkillä juoksin, mut vaan puoli matkaa. Nyt puolen tunnin päästä mun opparikaveri tulee tänne meille. Me aletaan tekemään opinnäytetyötä ja tehdään se itse asiassa loppuun. Tänään siinä on nyt ihan vaan viimeistelyt enää jäljellä. Eli jos et tiennyt, niin olen siis fysioterapeutti-opiskelija ja nyt valmistun tänä syksynä sitten fysioterapeutiksi. Tänään mulla on tiedossa kauppapäivä, eli mä käyn ostamassa tai käyn tekemässä ison ruokakauppaostoksen tänään ja te pääsette mukaan siihen, mitä mä ostan sieltä kaupasta, mitä mä yleensä toteutan mun kauppareissut ja mitä mä suunnittelen mun viikon ruuat, niin pääsette sitten tässä videossa seuraamaan muun muassa sitä. Sydänleikatuille tiettyjä liikunnan rajoitteita, voisiko sanoa? Opinnäytetty on edennyt nyt siihen vaiheeseen, että meillä alkaa lounastauko. Kello on siis 11. Ollaan tässä 8 asti tehty tätä opinnäytetyötä ja nyt pieni luova ruokatauko ja sen jälkeen jatketaan vielä sitä. Aika hyvällä mallilla kyllä ollaan jo, että ihan loppusuoralla ruvettiin opasta vielä nyt työstämään, eli toi meidän teoreettinen viitekehys on opinnäytetyöstä nyt valmis ja nyt sitten opasta vielä viimeistellään. Ja jotakin kuitenkin kiinnostaa, niin me tehdään siis sydän rakenteellisen sydämen rakennevikaa sairastavien lasten ja sydänleikattujen lasten motorisen kehityksen tukemiseen opas. Nyt mä laitan siis lounasta ja mä syön lounaaksi kaurapuuroa, eli periaatteessa mun iltapala. Niin kaurapuuroa ja raijuista mehukeittoa. Eli ihan perus. Ai vitsi, mun on nälkä. Mulla olisi glutamiinikin tänne mun puuroon, mutta olis jos olis glutamiini. Hopparinteosta selvitty. Ihan palautusta vaille valmiiksi se ei vielä tullut. Siinä on ihan pikku säätöjä vielä, mitä pitää tehdä ja kuvittaa vähän sitä opasta. Tää pari kuvaa sinne, mutta muuten se on niin kuin valmis nytte. Yksi asia pois työn alta. Ja nyt mä lähden töihin. Mä en ota tätä kameraa sinne mukaan, joten nähdään sitten päivällä. Nyt mä tulin hakemaan mun välipalaa kotoa. Eli välipalaksi mulla on pähkinöitä. Ja sitten mulla on täällä Shakerissä Baoseriexen Total Aminos juomaa, mitä mä itse asiassa esittelin mun IGTV-videolla, kun mä unboxasin Baoshopin paketin. Mulla on nyt täällä mun päivällinen, eli riisiä, kanaa ja kasviksia. Ja sit mä oon laittanut tänne mukaan myös oliiviöljyä, joka on valkosipulin makuista. Ja tää on ateria, minkä mä syön aina ennen kuin mä menen salille. Elikkä mä oon menossa tossa parin tunnin päästä salille, niin mä syön nyt tän ison aterian, niin mä jaksan sitten treenata kuvaa. Nyt mä tulin kauppaan. Teen nyt siis ihan semmoset perusostokset, mitä mä aina ostan kaupasta. Normaalisti mä teen kauppareissun aina sunnuntaina, mutta tänään mä teen poikkeuksellisesti sen tiistaina. Ja mä oon laittanut itselleni
niin kuin aina mä laitan kauppaa valmiiksi kauppaan listan, mistä mä näen, mitä mun pitää ostaa ja kuinka paljon, ettei mun tarvitsisi kaupassa ruveta miettimään, että no mitähän sitä ostaisi. Ja mä käytän tätä tämmöstä K-ruokasovellusta, mihin mä saan laitettua kaikki nää niin kuin tarkasti. Nää kaikki tuotteet, tää on tosi kätevä. Vaikka ne on mulla täällä, niin saatan ostaa jotain muutakin kuin ne mitä on täällä. Mutta lähdetään nyt kauppaan. Ja lompsa pitää tietenkin ottaa mukaan. Mennään jo. Kameramies on vähän myöhään. Ja ostokset mä teen tietenkin K-Supermarket Ilmajoen kaupassa, koska K-Supermarket Ilmajoki sponsoroi mua kisamatkalla. Ja muutenkin se on hyvä kauppa, siellä on hyvä valikoima. Vesi, koska korona. Kameramies saa vesityöt kädet. Tai ekana aloitetaan kasviksista. Kukkakaalia. Mä rakastan kukkakaalia. Iso kukkakaali ja kukkakaali. Pitääkö tää kummi? Ei kummi. 95. Sitten pikkutomskuja. Meillä on kyllä kasvimaallakin pikkutomaatteja, mutta ne ei ole vielä kypsiä. Pikkutomskut, nämä on kaikista parhaimpia pikkutomskuja. Nämä Virkan, koska ne on kaikista halvimpia. Mä otan niitä aluksi kolme. Munia. Aamupalamunat. Aamumunat. Kultamuna. Sitten... lihapiirakoita iltapalalle. Emme ne oikeesti lihapiirakoita syö. Mut on ne hyviä. Mikroon ja sitten voiko niihin laittaa jotakin. Sitten lihaa. Mä käytän tuota naanojauhen lihaa ja onko tässä tota paistijauhe. Punainen merkki, niin meikäläisen osta silloin. Tää on tämän paistijauhen liha. Toimii. Mä ostan toisenkin, kun mä saan laittaa pakastimeen. Koska se on ärsyttävää, jos ruoka loppuu kesken ja sit sulla ei ole mitään jääkaapissa, mitä sulle tehdä ruoan. Sitten chicken. Ja mä käytän niitä 250 grammaa niitä paketteja, koska mä saan siitä justiin kaksi annosta itselleni sopivasti. Näitä mulla on ollut ennenkin. Niin mä otan nytkin niitä. Samalle kilohinta, mutta tois. Sitten ostetaan. Katsotaanpa, onko tuossa tuore tiskille mitään hyvää. Tai siis varmasti on vaikka mitä hyvää, mutta mitä mä haluan. Nyt olisi aika kova kuoppa tonne. Jauhelia crepes. Pitää ottaa kamera omaan haltuun, kun kameramies alkoi tekemään omia ostoksia. Mulla on riisit loppu, eli Jasmin riisien best. Itse asiassa mä voisin ostaa tommosen. Jos mä en joku päivä vaikka jaksa keittää riisiä, niin mulla on valmis tommonen. Tosi kätevä. Sitten valkosipuli tomaattimurska. Pakollinen. Tää on semmonen, että jos mä oon vissiin tosi laiska laittaa ruokaa, kun mä ostan kaikkia tommosia, mitä on helppo laittaa. Merkku. Sokerittomat suolakurkut. Tää on pistä. Tonnikalaa. Tää on kans semmonen, että aina pitää olla kaapis tonnikalaa, koska jos käy niin, että nää on tarjouksessa. 20 pakettia. 3 euroa. Mä otan 4 tonnikalapalat vedessä. Jos on oikeesti niin, että ei oo mitään muuta ruokaa, niin sit pitää syödä tonnikalaa. Makaroni. Pastakastikkeet on hukas. No sit mun pitää ottaa chilitomaattimurska ja yrttitomaattimurska. Jos ei ole pastakastikkeet. Tai jos mä löydän. Sit nyt on hyvä. Mä en tiedä, onko sä tämmöisestä kuullutkaan. Ne pastakastikkeet tässä. Siinä! Tomaatti, oliivi, pastakastike. Tää on niin super hyvä. Ja sitten... miks se valkosipuoli on hyvä? No, mä otan siis jauhelihaa, makaronia ja näitä, niin avot.
Täällä mä itse asiassa Ivalos tutustuin tähän mausteeseen. Kattokaa. Paprika smoked. Sanotaanko se niin? Smoked. Niin siis oikeasti ihan superhyvän makusta. Maistuu ihan siis savustetulta paprikalta niinku tää onkin. Niin kauan kuin iltapuura on vielä ruokavaliossa, niin meikäläinen syö kyllä eloveenan kaura. Noniin, nyt se kuvaa. Meillä oli pieni teknisiä ongelmia kameran kanssa, kun se vähän ylikuumeni. Mutta mä päätin, että mä otan toiseksi mausteeksi tän chicken and cheese steak. Joo, nyt. Kaksi mun lepparin mehukeittoa. Näitä menee aina paljon. Mä se on aamupalalla ja iltapalalla. Sokeroimaton vadelmamehukeitto ja boysenmari. Karvias keitto. Karvias boysenmari. Sitten raijuusto. Siinä on kans toinen semmonen, että siitä menee aika paljon. Kahtain vaihda. Raijuusto ja mehukeitto. Ja tietenkin rasvaton. Koska Jari Pulmeen tulla on kesken, niin mun siellä rasvatonta raijuusta. Joo, mä pärjään sillä pari päivää. Nyt on kaikki ostokset koris, mitä mä tulin hakemaan. Vielä puuttuu purkka, koska purkkaa pitää aina ostaa, koska purkka on hyvä. Niin se otetaan vielä tuolta kassalta, mutta tässä on nyt kaikki mun ostokset. Mä näytän ne vielä. Täältä näyttää mun ostoskori. Katsotaanpas nyt tää valotus tähän. Ja tosiaan, tää on nyt ihan uusi tuttavuus meitsille. Katsotaan mitä nää maksaa. Moi. Katsotaan voiko meikäläisen kertynyt plussarahaa. Todennäköisesti on, koska Mikko käyttää tätä mun plussakorttia. 25 euroa plussarahaa. Haluan käyttää. 46 ja 45. Kiitos. En tarvitse kuittia. Koska mulle tulee kuittia. Pakko aina pakkaa meille kanssa. Siis miten mä otan näin? Voisiks ottaa noin kananmunat? Nyt on kassit taas täynnä ruokaa. Pärjään näillä loppuviikon. Selvisin kaupasta pihalle. Nyt on vaan huono homma, että mä joudun itse kantaa nuo kauppakassit. Onneksi on salilla reenattu, niin jaksaa kantaa. Kiho, Viki. Takavari. No. Mun munat. Mun kultamunat. Mikähän tuohon on tullut? Salilta kotiuduttu ja kävin itse asiassa vielä koirien kanssa tossa tarhalla leikkimässä ja ruokkimassa ne ja pussitin vielä noi mustikat. Ja nyt on viimeisen ehtoollisen aika, eli päivän viimeinen ateria. Ja tää ateria, minkä mä nyt syön viimeisenä, niin se on treenin jälkeen syötävä post-workout meal. Ja mulla on täällä tätä samaa, mitä mulla oli ennen treeniä, eli jasminriisiä, kanaa ja kasviksia. Nyt mä syön ton mun iltapalan ja sit mä alan menemään suihkun kautta nukkumaan. Ja tää päivä oli sitten tässä.
Kiitos ihan super paljon, että katsoit tämän koko videon. Toivottavasti tykkäsit ja sait ehkä jotain inspiraatiota ruoanlaittoon mun aika köyhistä diettieväistä. Ehkä sait, ehkä et. Jos sait, niin paina peukku ylös. Jos et saanut, paina peukku alas. Itse asiassa toi peukuttaminen toimii myös siihen, että jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina peukku ylös. Mutta kommentoi hei tonne alas, miltä sun mielestä näytti. Oliko mun ruokaostoksissa jotain sellaista, mitä säkin ostat? Tai oliks mun ruokaostoksissa jotain outoa? Niin kommentoi tonne alas. Me nähdään taas seuraavalla videolla, joten siihen asti moikka!